Niin se rapet täällä morenet, jotkin tätä Sarf Goldia ja kukas tota noin täällä on tota noin. Jaska. Mä tota rivaali on saapunut paikalle, että tuota, lähetäis tota... Lähetäis kaupoille, kautta, onks täälläkin tota... Borderlands Special Edition ja 20 täällä näin. Jossa on yli 400 paketista, ei mitään. Se oli tosi hämmentävä setti, kun... Joo, mä en usko, että suurin osa... Uskon, että suurin osa ei oo käynyt tykkäämässä mun Facebook-sivusta. Mä ennen ilmoitin, tänään käytiin tossa aikaisemmin veturissa ja sieltä, ei kun aina mitään saa ostaa täältä ainakaan näitä. Niin löytyi toi Borderlands 2, se joku Vault Hunter Edition, elikkä ns. Niin kuin Collector's Edition. Ja se oli niinku 20. Ja se normi pelikin oli 20 siinä vieressä. Joten niin, se on ihan normi juttu. Borderlands 1 oli siinä vieressä kans 20. Joo, ne oli vissiin kattonut, että kaikki myös lukee Borderlands on tänään 20. Niin sitten se laatikko on semmonen suurin piirtein neljön muotoinen. Ja sitten yli neljäsosa siitä laatikosta oli tyhjää. Se vaan oli sisässä semmosen vitun pahvikartion, jos ei ollut mitään sisällä. Nyt tosi hämmentävä satsi. Tuntuu vähän huijaukselta. Ihan hyvä setti sieltä tuli kuitenkin, mutta niinku... Miksi siellä on semmonen tyhjä kohta? Tai miksi sen pitää olla niin iso sen paketinkin niinku loppupeleissä? Ei. Joo. Aha, huumeit, jotka vielä näkyy. Kaikki rahat. Kai se on sit jotain semmoista, että pitää tietty levyn, että se mahtuu se helvetin kotelo sinne ja... Niin, niin voi olla kuitenkin, kun jos miettii, että se varmaan olisi voinut olla niinku ohuempi, jolla niitä varmaan olisi mahtunut joku lähetykseen enemmän, tai sit ei, ja katso, että vittu tulee jotenkin halvemmaksi, tunkee isommaksi sen, tai vittu, en tiedä yhtään mikä. Tai sit ne olisi vaan voinut laittaa sinne jotain, että siellä ei olisi ollut niin paljon sitä tyhjää. Nyt se näyttää tosi kummalle, että kun sen avasi, siellä oikeesti oli vain helvetin paljon sitä tyhjää. Niin, tota noin, tässä on... Mä en ole varma, että kuka... Mut joku kehittyi tässä silloin, kun mä rupesin levelaamaan jaksojen välissä. Se oli jompikumpi, joko tämä tai tämä. Mä veikkaan, että se oli Kellolla. Mut se nyt, se kehittyi vahingossa silloin, kun mä rupesin levelaamaan. Mä en jaksanut enää siinä kohtaa alkaa rekordaa uudestaan. Mitä pitää antaa mihin? Yhtäkkiä, haluatko vaihtaa matchupiin? Drowsia matchupiin. No, ei vittis biistaa taas Arskalle peli läpi. Mikäs? Mikä vittu? Kokeillaan läpälys arpa. Oho, sieltä tuli lottovoitto. Cherry Bear, nyt on kyllä poika saunoa. Ei ollut kyllä. Mikä tää on? Aha. Tämä oli tärkeä. Eli kaikista paskin vaihtoehto tuli sieltä. Joku voitto, Marja. Marja jotenkin, sen, silloin kolmoskeneen sen ymmärsi vielä, että niitä oli siinä pelissä, kun niitä piti kasvattaa. Siinhan nyt kans, että niitä voi nyt niissä Black Isa Whiteissakin kasvattaa. Jotenkin, kun on full restoret ja full healit ja kaikki mahdolliset, niin mä en ikinä muista käyttää niitä marjoja. No mä käyn. Varsinkin siinä X:ssä ja Y:ssä on se, pelkästään se yksi paikka, missä niitä voi kasvattaa. Siis niin. Ne muistaa käydä tunkemassa sinne eikä käy enää ikinä sen jälkeen siellä. Niin mä kävin siellä kerran silloin, kun se paikka esiteltiin ja sen jälkeen mä en käynyt siellä enää koskaan. Mä jossain vaiheessa muistin, kun mä olin siellä suunnalla sitä peliä. Ai niin, täällä on tää vitun perrymestä, vois käydä katsomassa. Joo, ei sit meinaa. Silloin tuli, kun käy Daycare Center, sit muistaa, että se on siinä, kun se on siinä vieressä. Olikohan joku yksi tai kaksi jaksoa sitten, mä kyselin sitä, että onko se fine, jos nappaa headbutilla pokemoneja kaupungeista. Ja suurimman osan mielestä se oli ok, joten mä en nyt mee, mut sit siinä kohtaa, kun on toi sali voitettu, jos se on sali voitettu, niin sitä kautta pääsee todennäköisesti nopeemmin käymään siellä, tai sit ei, siellä Atsalia Townissa, koska sieltä me voidaan nappaa joku pokemoni, mut nyt ei mennä sinne, koska mä en kuitenkaan ota sitä tiimiä, mikä ikinä sieltä tuleekaan nytten. Koska sit mun pitäis mennä grindaamaan ja mä nyt en jaksa, koska on tullut grindattu ihan hullu siitä tässä lähiaikoineet. Ja nyt on sit voi vittu, ei tästä päässytkään. Seuraavaksi on Witcher. Ja aloittaa Clefairella, joten pitäis tässä vähän kurkata sille, että millä pitäis aloittaa. Mitäs lähtisit suosittelemaan? Joo. No niinku periaatteessa vois vaan suoraan ottaa kunkuttaria ja laittaa sen double kickil paskaksi, tai sitten lähteä kiikkaalle jollain Stunspore-hässäkällä. Vähän veikkaan, että sen Clefairy tuhoutui ihan tarpeeksi hyvin siihen double kickin, kun sehän on tyyli 5 leveliä huonompi tai jotain. Niin joo, eikä. Lähetään katsomaan. Tää voi olla niinku superhelppo matsi, tai heittää tää läpivelu viimeinen matsi. Joten lähetään katsomaan.
No niin, että tuota... Niin tää jumitti sen viime kerran sen radiotornin sekä osannut sit hiton tietovisaa, missä on joku kolme vaikeet kysymystä. Minkä helvetin takia tää on salinjohtaja, jos se on niinku semmosia vastauksia? No nyt välillä aina... Moi, en tiedä mitään Pokemoneista, olen täällä silti nyt. Tekee mieli kyseenalaistaa välillä aika monikin näistä salinjohtajista. Mä oon 6 leveliä isompia. No joo. Juu, elikkäs. Varmaan, no joo. No niin. Ei sit Miltankistakaan varmaan mitään kauheesti. Katsotaan, tää kyllä aina on jäänyt semmonen fiilis, että on paha. Ja mä en omasta mielestäni edes ylilevelannut, kun mun ison levelisi oli 23, vaan levelasin muut samalle levelille. No ainakin se on nopea. No, aha, joo, kritti. Ei tehnyt mitään. Katsotaan, no, no, ei tää kyllä ihan hirveesti tee. Kyllä mä vielä toisen kerran uskallan lyyä. Helposti. Mut jos se... Okei, ei flintsannu, eikä kri... Okei! No se oli vaikea. Se oli sit niinku vissiin siinä. Asia kunnossa, joo. Mä oon aina mennyt tän sillä... itsekseni pahtanut... ottanut sen Cyndaquilin, niin sillä on vielä tässä vaiheessa joku smokescreen, spämmi vaan sitä smokescreenia niin paljon, että se ei osu enää millään, niin sit semmoista uskaltaa... Joo, ei se oo silleen loppupeleihin. Kyllä ton niinku voittaa, jos ei oo näin iso levelinä sille, että kun sulla on kuitenkin potion, ei sun muita. Niin. Mut siis, että jos se ois saanut sen rolloutin pyörimään, niin mulla olisi oikeesti varmaan kuollut koko tiimi. Niin aika lähellä. Toi tuntuu melkein, äsken pelattiin Tears of Xillia 2. Jotenkin hirveen samanlaiset fiilikset ja sitten, että siinä on, että pitäis saa se kombo aikaiseksi bossiin, tai sitten kaikki kuolee yhdestä. Ja toi oli melkein samantyyppinen matsi äsken. Aika lailla. Ja sitten, koska mä nyt en ajatellut, että tää menee näin nopeesti, niin vittu, sit menee takaisin näkään yläkertaan, kyllä. Se on se paras vaihtoehto. Meni niin nopeesti, niin ehtii tuhlaamaan aikaa siellä rappusessa. Voi mennä jumittaa siihen. No niin, nyt taas on näkään jotain turhaa ostettu kaupasta. Ja nyt vissiin pääs hakemaan tän kastelukannun. Joo, tai sitten ei vielä. Ei kun joo. Joo, piti, ekan piti käydä puhumassa siellä, ja sit voittaa sali. Kun mä en ikinä muista, miten se järjestys meni, kun välillä Lussi, että on käynyt niin kun salin jälkeen suoraan mennyt tohon, että se on ollut vaan silleen blää blää blää, että tarvitsisi kastella blää. Sit ja... saas kuirittauspulla. Jep, sit se on kuitenkin tota... semmonen yksinäinen aina tulla kaupassa. Mitä kassiberryjä? Hyvä, kun äiti ostaa jotain kassiberryjä siellä vaan. Mä en... Mitä? Ai niin joo. Vaan asia kunnossa. Tämä on nyt normaalia. Sillä normi DS. DSLkin pystyy vissiin jotenkin saada ton tapahtumaan, jos käyttää sitä vitun viikkausta. Ai niinku pyöri ihan vitusti pyörää. Niin. Mä en oo koskaan viittinyt kokeilla, kun mun mielestä näyttää tosi härskeltä niissä videoissa, kyllä se vaan menee siis vitun jumiin. Tän pelin speedrunissa, en kyllä tiedä minkä takia joku speedrun näistä, siinä käytetään sitä. Niin, että vetäis tää ihan vitun sekaisin se peli. Skipataan vitusti pelistä. Niin onhan siinä nelosgenen peleissä, niin siinä Damanius pelissä Platinumissa on se, että pystyt yli surffaamaan jotenkin suoraan liigaan, josta vitun seinän läpi. Päästä sai niitä eventtilekuja ilman, että... Ja niin sinne Darkraan ruoksi pystyt menemään surffilla liigan seinästä läpi. Tai joku tämmöinen, että okei. Okay. Jatkettiinko mitä te joo? Joo, kyllä. Aihe vaihtui mielenkiintoisesti tuosta lagista huolimatta, niin tota noin. Ai niin, mulla ei oo kuttia. Nyt vois... Eiku... Saankohan mä osallistua Bookcatsin kontestiin? En varmaa, koska mä oon napannut sieltä Pokemonin jo. Sama alue periaatteessa, et eihän sieltä oikee millä todennäköisyydellä se löytäis jotain, mutta... Ei, mut sieltä voi tulla tyli... Pinseria tai Skyteria tai jotain. Nyt en mä viittees osallistu sieltä, vois kun... Mä niinku saan periaatteessa ylimääräisen Pokemonin, joka mun pitäisi releasee suoraan. Vitun siistiä. Pitäisköhän... käydä kokeilemas... Toista saahan sieltä... Käydään ainakin kääntymässä täällä ja katsotaan, että paljon se maksaisi se hito Leafstone. Voisi jos olla mies Pokemoni, mutta muhaha. Sitten mä muistelisin, että niitä pystyy niitä evoluutio... Oho, kiviä. ...saamaan tosta palkinnoksi tosta. Tai se oli pakkaa Sunstonea, mä en muista. Joo, kun mä olin unohtanut ihan kokonaan tän koko mestan. Silloin yhdessä jaksossa kyllä kommenteissa puhuttiin tästä, että täältä löytää hitosta ja itemeitä. Kun tulee tuolla item finderilla, mut sen saa vasta seuraavasta kaupungista. No niin, ei tässä ollu vissiin mitään ylimääräistä tässä. Joo, sit vaan... Eiku, mitä vittua? Ai, tää jatkuu tänne, tää myy jotain näitä steroideja täällä. Steroidikoijot täällä vaan.
tosi tärkeä ominaisuuksia. Urheilumestan vieressä. Katoin ekaan, tää on ihan jumissa tää, se peli jäätyy, tää oli musta. Sit se toimii kyllä tää hyvin. Ei mulla oo todella. Jep. Athlete shop. Mitäs täältä saa? Täytyy roteinipatukoit ja hivenaineita. Joo, aprikorneja. Firestone. 2500 pojoa. Aina se riippuu päivästä, mitä täältä saa. Niin riippuu. Mut niinkun... Pitäisikö nyt yli kokeilla joku tämmöinen läpä? Katsotaan kuinka vitu huonosti se menee. Katsotaan vaan. Ei, et kai sä tuu tänne. No, putoi joka paikassa. Mene. Aina se tarjoaa sulle vaatteita. Mene pois. Näyttää enemmän mediumilta, vaikka oletko sittenkin pieni. Joo. Kyllä, kyllä. Kyllä se taitaa sittenkin olla... Mistä sun puhe? XL koko, että... Että tuota... Joo. Oliko se, että pitäis puhua vaan tähän näin? Joo. Joo. Mikä se otetaan? Otetaan. Mikähän näistä on semmonen, mitä vois pelaa emulaattoria? En mä muista yhtään, mitä nää kaikki on. Kokeile voimakurssia. No niin. Kyllä. Okei, okay, katsotaan. Mitä he... Okei, okay, kyllä, joo. Vaihoit vaan vaatteet siin. Ihan niinku tässä näin. Power. No se taitaa olla kyllä tää. Ai, tää pitää ottaa 3 Pokemonia. Joo. Tää on ihan vitun hyvä poveris kyllä. Oho. Juu, tää. Perhonen on vahvempi kuin. No, no täällä on 3 poveria, täällä on 2. No otetaan toi. Jees. Mä en muista, että tää pitää ottaa 3 Pokemonia. Okei, tervetuloa voimakurssille. Tai mikä vitun rata. Mitä se oikein pitää tehdä? Ei mitään haju. Vissiin piti hakata. Voi tulla matsoppi, se kyllä mä laitan rahat sille. Kato, Mandy. Tää kun viittaus, kuka tän mahtaa voittaa. Hold them. Pokeablon. Näkö, mä en tykkää yhtään näistä missään peleissä, niitä on ylimääräiset minipelihässäköistä. Kyllä nyt... Kosketa palikoita iskeäksesi. That's the switch button to switch to next Pokemon, okei. Okay. No. Hakkaat vaan sillä hiirellä. Tää on jo vitu helppo hiirellä. Ja aina kun toi otus väsyy, niin vaihat Pokemonin. Missä on sun vitsinappula? Mistähän tos näkyy, koska tää väsyy? Nyt se on väsynyt. Okei. Okay. Sotanaa! Tää syötät betonia. Yeah. Ei vitu, ei tuoda kipua. Tää on ihan helvetin helppoa mitä emulaattori. Mä luulen, että tää on paljon vaikeampaa. Paitsi toi keltainen voit. Mut joo. Mitä vittu? Lähti! No! Vittu! Noin! Tää on ihan saatana vaikeet. Jumalaa. Vittu, toi on helppoa hiirellä. Tää on ihan saatana vaikeet. No ku, ei ku, kumpi voitte? Ei ku. Vihreä yhtäkkiä, mitä helvetti. Okei, okay, no mut kyllä mäkin saan paljon pistää. Tässä on kuitenkin useampia näitä kisoja muistaakseni. Niin. Joo, first event. Voi vittu! Mä oon tasoiston kans. Okei. Okay. Vittu, Mandy voitti. Mä ois pitänyt sanoa no, mitä. Ylläri. Vittu, seuraavaks mikä? Ympyrä. Työntä. Voi helvetti. Control 3 Pokemon at once, joo. Hei, helvetti. Tämä käy. Mitä vittua tässä piti tehdä? Tuo. Mitä vittua tässä piti tehdä? Sotana. Tää vissiin puskee kaikki pois. Tää on Bumper Boss, niinku se vitun Mario Party. Niin. Nyt, mitä täällä tapahtuu? Hei, täällä on uhrei. Mitä se oikein tapahtuu? Mitä helvettiä? Mitä vittu, oho? Mitä tää oikein tapahtuu? Mitä vittu? Mä nyt en ihan ymmärtänyt. Toi se jatkuu. Mitä? Tässä on niinku tarkoitus vaan työnnellä näitä muita tyyppejä. Ei kun pitäis tuossa olla tommosen renkaan sisällä. Ei kun joo. Hyvä tajuta se vasta tässä vaiheessa. Sottana, tää on meidän rengas. Se pitää olla vissiin siellä keskirengas, missä pitää olla. Tää on meidän paikka. Nyt muuten tulee pisteet. Plyp. Tukee tiedä yhtään missä. Ah, tuossa on nyt tosta enemmän pisteet. Ah, joo, siellä on ne renkaat. Nyt alkaa. Sieltä, no niin, alan nyt ymmärtämään. Vittu, kun on ruuhkaa aika. Nyt tuli se, muuten se pisteet. Se on hyvä tajuta. Nyt muuten tuli paljon pisteet. Harmi, kun ei näe ollenkaan, että paljon muilla on. Niin. Voi saatanan poro, me vittu täältä. Nyt sun kaks otusta on vielä tuolla. Tää on mun! Ihan sama, mä sain 5 pojoa. Viime roundi. Tuo kaikki tonne noin. Tuo poro, et me, nyt vittu. Et työnnä. Nyt tuli, ei vittu! Vittu, mikä trolli! Venä siihen viimeiseen sekuntiin ja työs minut helvettiin siitä. No haista paska. Kukahan tää... No, tosiaan näkynyt ollenkaan pisteet. Voi olla, että yli...
Voi helvetti. Kaikilta roundeilta tuli pisteet, vaikka ei yhtään tajunnut, mitä tässä piti tehdä ensin. Jep. Minä edes huomannut, että siellä oli jotain renkaita. En mäkään, mä huomasin vasta jossain nelosroundilla, että siellä on ne renkaat. Niin. Mitä Control 3 Pokemon? Flick quickly to dash. No voi vittu. No joo, tämä onkin. Asiakunnassa. Mihin tässä pitää mennä? Ei tässä on footista. No niin. Sotodop. Lähti. Vittu, ei tää on ihan helvetin vaikeet! Ei vittu, teen maalin! Nyt lähti! Vittu, ei! Mene! Oh. Ei, joku muutenkin. Ei, oma maali! Voi vittu! Tää on ihan helvetin vaikeet! On tää stailukseen kyllä helpompaa. Ei vittu, en tee enää oma maali. Voimakurssi ei ollut ehkä paras idea. Voi vittu! Mä vaan tunken nämä kaikki Pokemonit maalivahdiksi. Joo, tää nyt ei ollu ihan... Kokeillaanpa joku toinen vielä. Niin. Katsotaan. Mä haluun nähdä ensinnäkin paljon tästä saa pisteet. Et kuinka helvetin mahdoton se 2500 pojo on saada. Kyllä nyt mun muistaakseni saa... Jyssä aika kova. Jos tästä saa niinku... Lähellekään 1000, niin kyllä tän sit jaksaa vedästä. Okei. Okay. Mä en oo saanut yli vissiin yhtään pistettä. Miinuspisteitä on tullut kyllä. No ei, yks oma maali kyllä. Oh yes! Maali. Siellä lepää vittu. Yhtäkkiä vitusti palloja. Ai noin noin! Torilla tavataan, nyt lähti. 6-1. Että niin, yksi oma maali tietenkin. Nyt lähti. Ei helvetti tää. Tää on hyvä kun pelaa vaan yhdellä omalla. Jep. Nyt huijasin. Ne vissiin uskoo, että mä oikeesti pelaan vaan yhdellä. Ei vittu, ei oma maali, voi jumalauta! Krokona vittu! Sen vikahan se on todellakin. Jep. Okei. Okay. 2 pistettä. Paljonkohan ne on muut sai? Mitä haju? Nyt jos mä en oo vika, niin nauran noille muille. Mitä vittu mitä toisena? Mitä helvettiä? Mhm. Asia kunnossa. Okei. Okay. En varmasti voittanut, mut mä saatan olla toka. Kyllä pisteet tulee, vaikka oli viimeinenkin tai jotain. Niin on, ettei siinä niinku loppupeleissä oo mitään merkitystä, että monen tästä tulee. Paitsi siinä on vissiin tyyli joku mini-bonuksen, jos voitti kokonaan. Kato mä johan. Eiku muille ei oo tullu vielä pisteitä. Vittu meikä johtaa. Eiku tuu kyllä meikä johtaa, kyllä. Kun mä sain jokaisesta eventistä pisteet kuitenkin. Ja yhtäkkiä tolle tuli 20 pistettä. Mistä vitus toi se yhtäkkiä? Mitä se oikein tapahtuu? Joo, Pokemon, joka vittu tyrii eniten, saa pisteitä. Mitä helppi. Oliks tämä vasta event ykkösen pisteet? Eiku sieltä tuli ensin jotain bonuspisteitä, sen jälkeen voisi nää eventit. Kakkoseks. Mikä helvetin tiimi täällä oli? Power Course! Pistetään poroja siellä. Mä kyllä vaikka ois ikinä tommos tiimi, jos olis kyllä niinku oikeesti Power Course. Se ei näköjään toimi. Nyt katsotaan, jos paljon tulee pisteet. No niin. Hyvää työtä. Eikö vähän tätä enää tänne kättää tästä hiiltä? 320. Okei. Okay. Kokeillaanpa joku toinen vielä. Eikö itse nyt... Ensin mä talletan. Mä en haluu enää ikinä vetää tuota uudestaan, jos tää nyt menee vituiksi. Koska äskenkin mä sähläsin, niin jos mun tyli sammutankin tän emulaattorin vahingossa. No niin, mikä se on tää seuraavaksi? Taitokurssi. No mikähän... Olikohan mun speedii paljon nää? Ihan sama siin pitää kiskoa ihan vitusti ton hiiren kanssa. Okei. Okay. Niin sit pitää vaan hinkuttaa ihan hullusti. Jep. Ei mikä skill. Okei. Okay. Mikäillään ei yhtään skillia. Ei niin. Tämä oli hyvä valinta. Okei, okay, otapa sit joku toinen kurssi. Uusi yritys. Haluaisi tietysti kattoo mitä niillä on. Ei, mä en ota spit. Otetaanpa stamina. Ei natis yhtään tää tuoli. Ei niin. Se on ihan miehekästä, että rekordausta varten varsinkin. Jep. Eikä stamina. No sit, no niin, jumalauta, nyt lähti. Tätä löytyy. Sitten. Tos on... Krokonavilla oli kans. Joo. Erittäin hyvä. Nyt on kunnon staminat. No nyt skipataan nää, nyt ei kiinnosta yhtään. Okei. Okay. Quickly flick to tackle. No hyvä homma. Lightly touch to jump. Mistä sä tässä pitää hypätä? Mitä tässä oikein pitää tehdä?
Tässä on kolme, näkee vaan yhtä. Mitä? Pusket jengin ulos. Tai jotain. Ei kun niitä saa pisteitä mitä enemmän sä oot. Ei vittu! Jengiä ulos jo. Mikä mä oon nyt? Aha. Sotono. Miks tää on joku stamina? Eiks tää ois enemmän power course? No on. Tää niinku power course oli jotain ihan muuta. Ei vittu, sinne meni. Mistä nyt oikein tietää paljon mulla loppupeleissä pisteet silleen? Tuohon ne lukee. Tai mistä niitä tulee? Näitä tapoist vai? Jep. Aina kun sä jyräytet tää päin, niin sä saat yhden pisteen, jos sä saat ne heittää, niin sä tulee vähän. Vittu sotana, nyt lähti. Tää on ihan helvetti vaikee, tää emulaattori. Joo. Pelottaa, että mä koko ajan repäsen tän emulaattori joku väärää kohtaa, että alkaa rekordia päin vittu. Täytyy vaan ottaa, yrittää ottaa varovasti. No niin. Nyt tää keudotti lähtee helvet. Missä voi vaan tappaa sit vaikka ollaan Razor Leaf ja... Nyt vielä se lähtee. Ei tiputa enää. Yes! Nyt tuli... Nyt muuten varmana voitin. Nyt kuitenkin ensimmäisellä 5000 pojoa myytää. No niin, katsotaanpas. Yes! No joo. Se oli vähän helpompi. Eiköhän tää ollut tässä. Nyt ei tarvi enää voittaa ollenkaan nyt loppuun. Niin. Mikä voitakaan Relay Gun? Mitä? Ja quickly flick to dash. Voi paska. Flick as fast as you can. Onnistaa sitä tälleen sivuttaen. Niin ja välillä pitää mennä ylös ja alas. Väistää. Voi jumalauta. Mistä tietää, että nää on väsyny? Sieltä rupee tikoilemaan vitusti missiin tai jota. Eiks tääkin pitäis olla jossain speedcoreissa mieluummin? No, mä en ymmärrä yhtään näitä stamina coresen juttuja. Vaihetaanpas Pokemoni. Koska Slowpoke on juoksukisas mun mielestä aika vitun huono valinta. Mitä vittu, miksi tää vaihtuu? Ei mitään haju. Ei helvetti kiville. Kuinka pitkään ne muut on jo? Sieltä tullaan kohta ohi. No en ihan vielä toisella puolella. Aha, nyt mä otin ne kiinni. Yhtäkkiä menit vaan ohi. Ei vittu. Vaihdetaan. Slowpoke on vitun kova. Ei helvetti, juokse nyt! Musta on Pineco mikä tuo. Miten se juoksee? Se ei sun jalkoja. Mitä vittu? Tää on ihan vitu vaikeet. Ei, mitä? Toi viipin peli varmaan vihaa tätä peliä. Se vaan lähtee suoraan ne vittuun, kun mä otan sen. Onneksi mitä vittu, me pois! Ei vittu, kiville taas. Yhden pysäyksen taktiikalla. Tää voi ottaa renkaat. Vähän enemmän kuin yksi pysäyksestä on ollut kyllä, mutta... Ei vittu, nyt tulee väsyttää. Uus. Kauan tää kestää tää paska? 12 sekuntia vielä. Ei helvetti. Tää on ihan kidutusta. Tää käy itelläänkin päivän urheilusta ja satanan rämpyttämiin. Jep. No, mene nyt saatana! Tää on ihan vitun paska tää viipinpäin. Niinku kiinnostan yhtään liikkumiin. Kuinka paljon noin muut meni? 69 kierrosta, siis 6.9 kierrosta. No joo. En mä nyt hirveästi hävinny. Meniks ton Marin tiimi oikeesti 2 kertaa mun ohi? Meidän näköjään. Saat sä sit sentään 69 pistettä. No tää on sentään se tämmönen rämpyttäminen. Se on se millään eniten väliä. Hei, tää on tää sama peli. No, just joo. Vittu toi Onyx pahtaa tuo. Täällä ei yhtään poweria tää vitun paskaa, vaihetaan vaan suoraan. No niin vittu. Tehvipelillä varmaan poweria onkin. Mitä? Sillä varmaan poweria onkin. No on näkö, kato. Vittu nyt lähtee. Vaihetaan poreiskaa. Vittu, no niin, vittu! Sit syödään taas betoni. Nän. It's good for me. Ei helvetti. Voitaan... Vittu! Kyllä mä tokastaisin tulla. No joo, toinen. Ois pitänyt tajuta aikaisemmin, että tää slowpoke on ihan vitun paska tässä, jos pitänyt vaihtaa vaan suoraan pois. Ja sit jo toisella jotain vitun Raidonia ja Onyxia. Ja voitu. Raidon kaatuu tohon päälle, niin 14 pinoa tommos menee suoraan paskaks. Ihan niinku defaultti, se on mitä asiakunnossa. Noniin. Huhhuh. En mä varmaan taaskaan voittanut, vaikka mä sain siitä ekas ihan saatanan paljon pisteet. Mm. Ai tässä nyt jotain ehditty lohdutuspalkintopisteet heti alkuun. Jep. Aha. Poreiska oli ihan vitun hullu. Jumpest the most. Okei. Okay. Oli siinä yhdessä eventissä pysty hyppäämään. Taisin hypätä kerran. Hyvistä jutuista tulee tässä pisteet. Noniin. Sieltä tuli. Ei ollut kuin tuplasti ohos tällä hetkellä. Kyllä mä saatan, voitin ihan vitun täysin tän. No joo.
Yes. Se eka eventti vaan ratkas. Jep. Stamina meta. No nyt ollaan ihan vitumoin haba, joka on... Tai se on mun siitti, joka tuijottaa. En mä ole ihan varma, että kumpi se on. Ei mitään haju. Paljonkaan tästä pisteet. Ei sit varmaan kauhean paljon enempää. No, 3 pistet! Mitä? No niin. Mitä vittu? Mä saan niinku 2 pojoa enemmän kuin viimeks. Ihan hyvä. Ai kun mä voitin, niin saa 100 lisää. Niin. Jos sä, vissi, jos sä voitat, niin saat 100 lisää, mutta sit muuten saat saman verran pisteitä kuin mitä sulla oli. Joo. Elikkä eli... nyt mulla on joku... Niinku 760 tai tän tyyppistä. Jotain semmoista. Ei nyt ihan hirveä starin loppupeleissä grindaa. Mutta emme ainakaan nyt en mene enempää tonne. Jos te haluatte nähdä tot lisää, niin sanokaa. Nyt on kyllä täytyy ottaa jälleen proteiinipatukoita ensi kerralla valmiiksi tohon noin sitten. Lähetään mäiskimään vielä toi sudovuoro tähän näin. Tän ehtii vetästä vielä hyvin tästä näin ennen kuin lopetellaan tää jakso. Harmittaa, kun toi National Parkin musiikki ei kuulu missään muualla. Se oli ihan epinen. Ja nytten, kukas? Mä en muista yhtään minkä levelin tuo sudovuoro on. 20. Onko? Joo kai. Okei. Siinä tapauksessa voisi ottaa residentin. Residenttia? Tietysti Paulikin. Joo. Kyllä. No nyt skurtataan tuohon päälle vähän. Puutu. No mitähän siinä tapahtuu? Puu nauttii sitä niin paljon, että se päättää käydä kimppuun. Päättää pistää samalla mitalla takaisin. No niin. Joo, sehän oli 20. Ei muuta kuin pystytetään menemään. Näin! Näin! Ja se oli siinä. Näin. Siellä lepää. Se oli kivaa. Joo. Puiden päällä squirttailu on aina mukavaa, että jep. Suosittelen. Okei, sieltä saatiin nyt se joku ihmeen berrylaatikko, mitä mä en oo käyttänyt ikinä. No ei kyllä tässä pelissä kauheasti tullut käyttää berryjä, koska... Sitten käydäänpäs. Mulla on vissi jotain asiaa tänne. Ai vaan, niin me voidaan headbuttaa täälläkin. Katsotaas, mikä Pokemoni täältä vielä tulee. Hieno homma. Ja sit täytyy käydä noissa aikaisemmissakin kaupungeissa headbuttaa. Mutta hitto, toi on kyllä työmies, joka on tossa boksin lähellä. Eiks tää pysty kans surffaamaan ja kalastamaan? Se on vähän siitä kiinni, että kummas tulee mielenkiintoisempi Pokemoni. Niin. No kokeillaan tää nyt läpää, katsotaan tulee sit mitä. No. Sieltä Atsalasta ainakin pystyy saamaan Heracrossia. Joo, ehkä mä vien surfilta jotain. Okei, vitti. Kokeillaan enempää. Mutta tuoda, ensi kerralla lähdetään käymään siellä Atsalia Townissa kokeilemassa headbuttia ja sitten lähdetään menee tonne Ekruteaksitiin päin Mortin salille ja näin pois päin. Mortti ja Vertti, joo. On kyllä kovia poikia, niin semmoset Mortit ja Vertit tulee. Mutta ei siinä, että tämmönen urheilun täyteinen jakso. Ensimmäinen ja viimeinen kerta. Meidät sitä haluu lisää sitä. Katsotaas vielä, kerros vähän. Residentti vielä, kun vaalikampanjan vinkki tähän kerros, loppuun. Mitä tapahtuu? Mitä sä etet nyt? Mikä, joo, mikä joo. Sulta nyt on hävinnyt? Mitäs, mitä? Mikä sillä on? Mitä helvettiä? Kukkasia. Aha. Täällä on jotain, että lahjontaa käännys ja meidän täytyy lähteä tutkimaan asioita. Tämä on muuta kuin ensi kertaa, Sammarias. Hyvä, hei.